Palo. Kuule. Mä oon vähän miettinyt tätä meidän suhdetta. Oota, tässä nyt vähän. Sä et rakastu mua. Mikä tää nyt on tää juttu tässä? Sä et oo koskaan sanonut sitä. Mitä? Minä rakastan sinua. Kuuntele. Nyt kuuntele. Minä. Opeta nyt vittu toi lässyttäminen ja päästä mut ulos täältä heti! Minä rakastan sinua. Ei se ole paljon vaadittu. 3 pientä sanaa. Okei. Mä rakastan sua. Toi oli kiva, mutta toi ei kuulosta kovin vilkittävältä. No en mä nyt tässä saatana pysty. Tää on nyt hyvä näpäys. Sillä ei ole ihan oikeesti. Ymmärrätkö, että kaikki riippuu nyt tästä? Sulla on yksi mahdollisuus. Mä rakastan sua, Jarmo. Ihan helvetisti. Tää on Tiinakin.